No niin, Ylivieskan Kuula vastaa Jyväskylän Lohi. Ottelu Kuulalle 1-0, lukemiin 1-1-5-3. Kelihän oli ihan hyvä sitten loppujen lopuksi, ei sitä sadetta onneksi tullut. Tuommoinen plus 13 astetta, aurinkokin rupesi lopussa paistelemaan siinä. Vierailijoista lähdetään pelaajista liikkeelle. Lukkari, Pietu Westerinen, ykköspalakittu. Siinä mistä nyt lähdettäisiin liikkeelle. Siinä oli hiukan hankaluuksia siinä, ilmeisesti siinä syötönvalvojan kanssa työskentelyssä. Mutta hienoa peliähän sinä pelasit. Kerropa vähän omaa näkökanta, miten peli meni. No, oli vaikea startti tuohon peliin meillä, että paljon kyllä pumpattiin sitä, että tärkeä matsi, että kun samoissa sijoissa ollaan tällä hetkellä, niin koitettiin saada latiinkin semmoiseen hyvälle tasolle, mutta ei siinä kyllä onnistuttu yhtään, että oli aika aneemista koko peli oikeastaan, että ekalla jaksolla saatiin harhalla se ainoa pinna ja sitten toisella jaksolla kyllä niin aloitettiin hyvin, että saatiin siihen se avauspinna, mutta sitten vastustaja löi ihan hyvin ja tuosta kun katsoo vastustaja 1-3 numeroita, niin ihan hyvillä prosenteilla on pelannut, että ei niitä saatu ainakaan kiinni, että siinä se varmaan oli. Kyllä, kiitos. No sitten kotijoukkue Kuula, Emeli Paldanius, ykköspalakittu. Hienoa työskentelyä tuolla linjassa ja myös tuosta toisesta kärjestä, niin erittäin tärkeää työskentelyä siinä. 4-5 kentälle menot ja kerropa hiukan omaa peliä, miten meni. No joo, en tiedä. Ei kyllä omasta mielestä jännittänyt mitenkään, mutta oli jotenkin taas sama homma itselle, että ei ihan lataus onnistunut tuohon peliin ja sitten siinä heti alussa vastustajan kärki pääsi kävelemään minun estäkentälle, niin se sitten mukavasti herätti itseänikin taas tähän päivään. Niin sen jälkeen sitten rullasi ihan hyvin ja mikäs tuossa nyt oli tuttuja kavereita vastaan pelata, kun tiesi että mitkä lyönnit sinne käypi, niin eipä siinä se ihmeempää. Kyllä, kiitos. Päästetään pelaajat tässä vaiheessa verryttelemään. No sitten Lohen pelijohtaja Saku Havukainen. Tässä, jos tätä vähän koostaa tätä peliä, niin ensimmäinen jaksohan oli tosiaankin hiukan semmoinen nihki ja Kuula meni siinä alussa heti 1-0 johtoon ja sitten pääsitte vasta siinä ihan lopussa viimeisessä vuorossa harhaheiton turvin tasoihin. Siinähän oli vielä niin kuin jännittävä paikka, että olisiko siitä vielä mahdollisesti lähdetty sitä jaksoa voittamaankin, mutta se ensimmäinen jakso oli vähän semmoinen nihkonen. No toinen jaksohan sitten ainakin Kuulan osalta aukesi tuo lyöntipeli. Kerrotko hiukan näkemyksiä pelistä? No joo, kyllä niin ensimmäinen jakso tietysti se oli puoli ja toisin aika erittäin nihkeitä peliä ja meillä varmasti jos mahdollista niin todennäköisesti heikointa suorittamista koko kauden aikana ja ei vahingossakaan lyönnit osunut keskelle ja oli monessa kohtaa laaduttomia suorituksia ja ei varmasti merkkikään ollut aina se paras mahdollinen kaikissa tilanteissa, mutta jotenkin se nyt jäi, niin kuin tuossa niin kuin muutkin puhuu sitä, että lataus oli heikkoa, niin varmasti se sitä meillä oli jostain syystä, vaikkei sanoa mistä se johtuu. Viime peli oli hyvällä latingilla mentiin lauantaina ja oli hyvä peli, vaikka nyt sitten niukasti hävittiinkin, niin tämä oli nyt sitten kyllä niin kuin taas monta askelta taaksepäin. Ja päästiin eka jakson viimeisessä jo tasoihin siinä harhaheiton voimilla ja oli paikka sitten ratkaista. Siinä sattui sitten ikävä tämmöinen epäselvä selkkaus meillä kotipesässä sitten mistä aiheutui sitten lopulta kaksi paloa ja jakson loppuisiin ei päästy enää kokeilemaankaan. Ja toinen jakso yritettiin kovasti pumpata ja varmasti jossain määrin siinä niin kuin onnistuttiinkin, että saattiin siihen sisäpeliin jotakin etes onnistumista ja muutamasta kohtaa niitä tilanteita päälle ja jokunen juoksukin, mutta tietenkin se, että sitten siellä annettiin vastustajalle vähän liian helpolla muutaman kerran tilannetta ja juoksuthan tuli pääasiassa kyllä niin hyvillä, että pari ensimmäistä juoksua ehdottomasti olisi pitänyt torjua ja meillä on vähän vaikea ollut siinä, että jos kaveri tekee yhden juoksun puhumattakaan kahdesta, niin silloin meillä helposti rupeaa se homma sakkaamaan, vaikka olisi hyvin lähtenytkin ja ei kestetä näitä vastoinkäymisiä ja
Siitä pitäisi, tämä nyt on saman toistamista, mutta sitä se vaan on, että jotain pitää keksiä, että siitä pystytään nousemaan ja henkistä kovuutta pitäisi saada lisää ja laatua lyönteihin. Ei siinä sen kumma semmoista hommasta tässä pesiksessä ole kiinni. Kyllä, kiitoksia. No sitten kotijoukkueen Harri Koski. Tuossa ennen peliä puhuttiinkin pelin tärkeydestä siinä mielessä, että kun oli niin kuin sarja häntäpää joukkueet nyt vastakkain ja pisteet tärkeitä. Puhuttiin siitä, että piste per peli tahti ehkä olisi se nyt semmoinen hyvä tähän saaja. Ja se nyt aika lailla toteutukin. Kolmas osa peleistä pelattu, pisteitä 7. Ja mä edelleen palaan siihen viime kertaiseenkin vähän, että kyllä kokonaista huippupeliä, niin se vähän nyt hakee. Että taas se ensimmäinen jakso lipsahti siinä, mutta sitten toisella jaksolla onneksi se alako niin, että siinä tuli hyviä lyöntejä ja hyvillä lyönneillä ja se vapautui se. Mutta vähän niin kuin samoilla meiningeillä ollut, että ei niin kuin kokonaista peliä ihan loistavaa kahta jaksoa ole pystytty vielä tälle kesää kunnolla pelaamaan. No joo, ei ole, että taas alakukaisessa mennä silleen, että voitettiin aina ensimmäinen jakso ja sitten tuli turpaa, että nyt Oulu-pelissä kuitenkin, että hävitti se ensimmäinen jakso, niin kuin, no tässä nyt pelattiin tasaa, mutta nyt voitettiin toinen jakso niin kuin Oulussakin, että tavallaan, että jospa se sieltä auki ja sitten totta kai, että saatiin vähän lyöntipeliä auki, mutta huomattavasti parempaan pitää pystyä, että kuitenkin meidänkin, että meillä on mun mielestä ihan lyöntivoimainen porukka ja kuitenkin lukkari meni äärettömän lujaa meni tuolla, että Korjana vieläkin tuli kokkomia ehtinen, vaikka no, pisti suorittamaan, mutta hieno eteneminen oli. Että, ja sitten tuossa kuitenkin saatiin tuo Valtteri Huukaan, niin saatiin hyvin kiinni, että siihen vähän satsattiin ja siinä onnistuttiin sitten hyvin. Kyllä, joo. Siinä etukenttä pelasi hienoa peliä. Kyllä. No pelaajia on nyt farmisopimuksen myötä käynyt useita. Kolmas osa tosiaankin nyt pelejä pelattu. Tuo Oskari tuli uutena pelaajana nyt mukaan. Onko nyt mahdollista, että Oskari on meillä pitempään mukana? En tiedä yhtä, että pitää Pertun kanssa tuossa soitella. Että, niin, kyllä. Että se on näitä varmi hyviä ja huonoja puolia, mutta meitä ei hirveästi pystyisi kauttaan, kun ei tiedä, ketä meillä ikään pelaa. Niin. Se, jos positiivisia asioita hakee. Tiedän tuon tuskan. No, tuomaristolta, onko mitään huomioita haluat? No ei sen ihmepää, se oli erimielisyyttä jonkun verran kotipesässä, mutta että se oli positiivista, että joukkueet kuitenkin kunnioitti siinä määrin erotuomarin ohjeistuksia, ettei mitään semmoisia äärettömiä ylilyöntejä tullut. Ja muutamia tiukkoja kotipesäkilpoja ja muuten ihan kiva peli, ei satanut ja yleisöä mukavasti äänekästä pikkusen, niin ihan kiva. Kyllä. Kiitoksia. Päätetään lehdistötilaisuus tähän. Kiitos.